Moi! Yksi toivotuimmista pelivideoista mun pelikanavalla on ehdottomasti Phasmophobia. Te ootte kysellyt sen perään ihan sikana, etenkin kun siihen tuli nyt uusi päivitys, jonka myötä muun muassa tavaroiden ilme muuttui ja sinne tuli myös uusi haamo. Mun on pakko tässä vaiheessa kuitenkin sanoa, että nyt mä oon pelannut tätä pari kertaa ja mulla ei oikein mitään fiilistä tähän peliin kohtaan. Johtuu varmaan pitkälti siitä, että mikään ei enää ole niin jännittävää, uutta ja pelottavaa, niin kuin silloin vuosi sitten, kun me ensimmäistä kertaa tätä pelattiin. Mutta tässä nyt kuitenkin yksi video päivityksen jälkeen. Toivottavasti tykkäätte. On tullut Phasmophobia kuin päivitys. Bro. Alo. Okei, onko meillä tullut uutta mappia tähän tai jotain? On. Uutta tavaraa. Uutta tavaraa on. Siis tässä on tullut graphical update, että tää on niinku näyttää vähän eri, tää on vähän hämärämpi, vähän semmonen paremman näköinen. Kaikki tavarat on updatettu, kaikki modelit näyttää eriltä. Tässä on tämmönen Dodge-projektori, joka on uusi evidence kokonaan. Kaikki noi evidenset on vaihtunut silleen niinku sekoitettu, ettei oo niinku enää samat. Et niinku freezing, spirit box ja writing ei oo enää demoni. Hyvä. En oo kyllä varma. Ei voi silleen ulkomuistista heittää noita, kun niin. Varmaan tietää. En tiedä, onko kaikki vaihtunut. Mennäänkö joku normista, kun täällä nyt ei oo uutta, niin mennään vaikka tommonen street house. Käydään. Ai niin, professionaalilta vaikeampi nykyään. Joo. On se tullut tässä päivityksessä, mutta nyt koko kämppä on aina aluksi kylmä. Mä en tiedä, oliko se viimeksi jo pelattiin ja valot ei mene päälle. Viimeksi, mutta joo. Joo. Joo, ei viimeksi. Mutta siis tää on sit tosi vaikea. Okei, eli mä istun autossa koko ajan. Toivottavasti sä pärjät. Ja sit siinä oli iso päivitys siinä, että nyt ne haamut on todella semmosia kuumottavia. Aktiivisia ja kuumottavia. Ai niin, ja sit huntis. Mä nyt kerron näitä tärkeitä infoja, että se ehkä jää heti. Huntis, ei enää tiedä, että jos huntti alkaa saman tien, ellei se haamu tarpeeksi lähellä. Sulle ei niinku ala lamppu välkkyy tai mitään. Et se voi alkaa hunttaa vaan silleen lauleskellen jossain vähän kauempana ja tiiäks tulla okay. Vaan sun lähelle yhtäkkiä. Ja sit huntin aikana niin sun täytyy ottaa niinku sähkölaite pois päältä. Et jos sulla on taskulamppu tai EMF tai spiritboxi, niin se pitää laittaa pois päältä, koska se kuulee sen. Tai haistaa tai mitä tahansa. Okei, no mä unohdin nää kaikki niinku huomioida, niistä mä opin ne kantapää kautta niin sanotusti kyllä, tuolla kyllä, kentällä. Kyllä. Mary Taylor. Tässä nää on täällä alhaalla jotain uusia. Näitä UV-valoja. Ne on noita vitun glowstickkejä. UV-valo on tossa yläpuolella. Tekeekö nää glowstickit mitä? Glowstickit, siis niillä näkee fingerprintit samalla kuin UV-valo. Check. Niitä on aina ennenkin ollut. Se on huono lamppu, heitä se pois. Ja nää oikealla, toi on se strong flashlight, mä otin sun semmosen. Okei, nää on muuttunut, niin vähän erinäköiseksi nää itemit. Sit ota vaikka kirja ja spirit box tai EMF, ihan sama. Tai EMF. Mary Taylor! Mary Taylor. Mary Taylor. Nyt jo hönkii tää. No me nyt ei vissi otettu edes termoa mukaan, mut silti vois eka käydä laittaa noin. Noin. Mä laitan noin valot, kato. Professionilla on nykyään automaattisesti tää pois. Joo. Tää laittaa noin. Olisiko se ollut siinä edellisessä päivityksessä jo? Mulla on semmonen muistikuva, että me oltais puhuttu tosta joskus. Nyt sit vaan pitää haistella, et mistä täällä on meininki. Ota tää EMF:n kanssa. Ah joo, joo. Mary Taylor, can you give us a sign? EMF on ainakin hiljainen vielä. Joo, mä käyn yläkerrasta. Täällä on 1000 huonetta. Mary Taylor, can you give us a sign? Hengästyyks tää hahmo, kun tää vittu hönkii vai? Mitä? Ah niin, tässä pystyy juhahtamaan nykyään, kun semmosen 3 sekunnin spurti. Joo. Täällä vessa. Mistä kuulet sä to? Tuommoinen pulputus. Niin, vesi virtaa jossain. Onko se alakerta sit? Joo, se on alakerras. Onko oletusarvo, että se on täällä? Asetan videokameran. Enkö kattomaan kameraa? Joo, mä tuun kans. Mun tarvii lisää kamaa. Se voi olla hyvin olla se keittiö siinä, että se ei toi pikku vessa ehkä. Oho. Hetkinen. Okei, ovi vaan aukes. Selvä. Joo. Eli se on jossain siinä hollilla. EMF ei ainakaan toistaiseksi ole reagoinut, mutta kannattaako tää enää yrittää? Vieks mä vaan kirjan sinne mieluummin? Kirjan, joo. Mä otan kirjan spiritboxin, otan vaikka UV. Se ei oven näköjään nyt rämppäily. Jätän kirjaa ja tuun hakemaan ton termon, kun tää on nyt varmaan aika lämmin tää kämppä, niin voidaan tarkistaa, onko se toi keittiö vai toi vessa. Hei! Yes. Fingerprints. Joo, eli se on eka. Yes. Yes. Kagos. Hyvin soi. Hyvä meininki.
Kirja on tyhjä. Eikö meillä ollut kaksi kirjaa? Siellä se on. Jaiks, mä oon huonommas paikas. Sieltä se hoilaa ja mä kuolin sen takia. Mä en löytänyt piiloa. Mihin mä olisin voinut edes mennä? En mihinkään varmaan. Ylös. No joo. Totta. Nähtäisikö me se... Mä en näe sitä missään. Periaatteessa vaan kaksi. Se vois... Ei oo kyllä näkynyt. Vaikea sanoa. Kirjota kirjaan! Välillä aina tulee mietittyä, että onko tää vaan jotenkin bugine, että se kummitus tai haamu ei tee niin juttuja, mitä sen pitäisi tehdä. Mulla on monesti tullut semmoinen fiilis tässä pelissä. Tuntuu, että ei ole ratkennut millään. Dots projektorissa ei ole näkynyt mitään. Orbi tolmenen. Eli orbi. Eli... Hantu. Fingerprints, freezing, temperatures ja ghost orb, eli se on hantu. En jää tekemään näitä objektiveja, että saadaan sut henki. Hantu. Toi on uusi toi hantu. Hantuhan toi ois. Hantu pisti hantuhan hanttiin. Se miten se orbi yhtäkkiä näkyykin, kun tuntuu, että se näkyy aikaisemmin missään vaiheessa? Mä veikkaan, että se dotsi ehkä esti. Joo. Mä en tiedä. Ei oo uutta mappia, mä liivaan ja tuun back, jos sä haluat pelaa sen tässä. Joo. Löytyykö? Willow Street House. Kyllä. Professional. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check Donald Davis. Niin, täällä ei tosiaan mitään kaappeja, mihin pääsee piiloon sit. Joo, olisiko tossa äskeisessäkään ollut? En tiedä, mä en ainakaan ehtinyt. Oo. Mä menen vaan taas nurkkaan niinku vaistomaisesti, onko siinä mitään järkeä edes? No siis joo, mutta esimerkiksi tuossa äskeisessä oli huono, että mäkin menin siis sinne, mutta siinä ei ollut edes ovea siinä paikassa. Et sä ollut minkään takana, tiiäks? Check. Donald Davis. Donald Duke. Mikäs oli? Donald Davis, can you give us a sign? Laitoin. Sanoit sen sit Discordin. Täällä on Ouija board. Eiköhän kysellä. Oh no. What is your favorite room? L. Living room. Joo, mut tää on näppärä, kun tää on tässä. Eka huone. Kato vaan. Tää on muuten maailman hajottavin. Mä kerran yli balansin joku tunnin tässä vettämistä videokameraa. Kato. Täydellinen. Vähän alaspäin. Aha, kolmonen. Jää sää miettii sitä. Se on tässä ovella vaan tää kolme. Se loppu. Mä otan ton lämpömittari vaikka. Jes, mä otan UV ja kirja ja tulee. Näkyykö siinä mitään siinä dotti-hommas? Ei ainakaan vielä, mut siinä voi kestää kyllä kauan. Ne, mennäks sul... Tuleeks höyry? Tulee. Täällä on freezing. Ei kyllä, 13 astetta. No kato sun hengitystä.
Kato. 14 astetta. En mä näe hengityksessä mitään. No. Tää koko ajan jää tommosia palvoroja. Kato nyt. Kato mua nyt hetken. Kävele takaperin. Hetken aikaa. Ihan vähän joo. Nyt on nolla. Nyt on -3. No. Okei, okay, freezing. Kirjos ei oo vielä mitään. Mites toi... Fingerprintti. Tossa valo katkaisi. Onko? Nice. Ei mä näin orbin. Hantu, jälleen kerran. Käydäänkö ottamassa kuvia vai mennäänkö uudestaan? Yritän, mä en ikinä onnistunut siinä. Laitan valot päälle, niin saa paremman kuvan siitä. Donald! Joo! Noni. Mä en ihan, se oli tossa. Mä en saanut kuvaa taaskaan. Ei. Mä näin sen, sillä oli kädessä joku. Mä oon kirves. Joo, joku semmonen. Show yourself! Pitää vetää tää taskulamppu kädessä, sit whippaa tähän tuon kameraa esille, ettei täällä oikein. Donald Davidson, give me a sign. I dare you to show yourself. Show us. Vitsi kun mä en ehtinyt nappaa sitä kuvaa, mä oon niin hidas. Mä en varmaan ikinä saanut tässä pelissä kuvaa monsterista. Eetu. Joo. Tiedätkö mitä, tuuppa no. Tänne. Takana. Joo, se hunttaa. Se on täällä. Et sä tapa mua nytte. Et sä tapa mua nytte. En saanut kuvaa. Teemu kuoli. Teemu kuoli. Donald Davidson. Ai kamat lentelee. Okei, kamat lentelee, sä haluat lähemmä kap... Se oli minä. Ai sä pystyt heittelemään kamoja. Mä yritin äsken heitellä niitä, kun mä olin kuollut, mutta se ei onnistunut. Fuck this. Ei mitään, me ottaa se kuva. Mä lähden karkuun mieluummin. En usko tätä oikeasti todeksi, että mä menin kuolemaan sinne tämän takia. Mä menetin kaiken. Sulla on joku 100 000 cashback tuolla. Mäksä ostaa niitä aina? 20 sain ja menetin kaiken. Vörtti. Ritkevi ja Brownstone. Prison? Kyllä sitä Prison. Prison on niinku objektiivisesti huono mappi. Joo, ei sit mennä sitä. Mun mielestä. Sit on High School, sit on Roadhouse. Roadhouse ei ehkä jaksa mitään isoa High Schoolia vetää. Siinä menee joku tunti. Toisaalta kaikki kyllä käy, mut... Mulla käy aina se, että mä en ikinä saa siitä kuvaa, kun se ehtii vaan hävitä sillä sekunnilla siitä ruudusta. Kun ne kävelee silleen, että ne vaan hävii ja tulee ja hävii ja tulee. Tää. Niin. Nancy Harris. Nancy Harris! Mitäs laitetaan journali vaan hantu ja lähdetään vittuun. Et se olisi kolmas kerta se. Nancy Harris, where are you? Nopee Ouija boardi kyllä kelpais. Missä sulake Gabi? Sit se on varmaan gellarissa, eli tää on. Joku täällä kopistelee kyllä jostain. Alakerrassa pyörin, kävin kattoo noin sivuhuoneet, ei ollut mitään. Mun on tömähtely kyllä kuuluu täällä ylhäällä, en mä tiedä, onko tää vaan huonosti rakennettu. Oho. Sori. Joo, ei, ei mitään. Hei, pikku konserttu to. EMF on ainakin ihan dead. Tupa kattoo EMFL tänne. Kauko näitä. Mitäs on? Nancy! Mikä sen nimi oli? Nancy Harris. Joo, olisiko ollut Nancy, Nancy Harris. Harris. Can you give us a sign? Show yourself. Can you hunt? Hunt us. Kill Eetu. Hei, mä lähden mene. Joo, mä haan jotain muuta, kuin ei toi EMF ollut hyödytä. Ota se termo. Pip. Se on varmaan aika lämmin. Nancy Harris oli se nimi, kyllä. Vähän ilmaa vaivoi. Joo, selvästi. Kato Eetu. Tiedätkö mitä eroa sulla ja tällä on? No. Tää on pannu. Mä arvasin.
miksi sä oot noin julma sun isää kohtaan? Jotenkin sutki on siitetty. Miinus freezing täällä. Katoppa vain. Väärä suunta. Vittu. Hyi! Juoksit sen syli, se oli siellä... Joo, mä juoksin eka sinne syvälle, missä se todennäköisesti oli, ja sit... Perseereikä, mä ajattelin, että mä sain tän oven kiinni tai jotain, että se ei tulisi tänne. Mun olisi pitänyt varmaan mennä vähän vielä pidemmälle, vaikka kellariin tai jonnekin. En mä tiedä, Eetu, mä en vittu jaksa pelata tätäkin yksin täällä. Mä lähden nyt vaan mene. Selvä. Mitä arvataan? Se olisi yksi kolmesta hantu. Kato nyt, jos siellä on orbeja tai jotain. Onks meillä edes kameraa missä? Eikö on joku kamera? Mikä kamera on tää? Se on toi hantu, koska se on uusi, niin se on jokainen näistä keisseistä. Eihän hantu, onks hantu uusi? No mä käyn nyt tsekkaan. Niitä suolat sinne, niin saa vähän rahaa tosta tehtävästä. Käyn nyt vittu kuolemassa tänne. Käyn näyttää. Oi! Okei, se oli sun vieressä. Joo, mä näin. Okei. Sä oot aika rohkee. No nyt se hunttaa, mä jään vittu, Se hunttaa keittiös. Se on menossa yläkertaan. Se on vähän tyhmä. Mä seuraa sitä. Vaikka kuipal pölö. Lopeta. Niin yläkertaa, sängyn alle. Sängyn alle? Joo, nyt se tulee taas käytävää. Rappusi alas. Joku leki kopu. Se on taas huntilla. Teemu kuoli. Hyvästi jätä. Eppa. Kyllä se oli siinä. Jep. Ovesta vaikka läpi vain. Mä arvistan se, että nyt ei niinku näe, että mikä se oli se. Niin meinaat sä, että sit hahmosta ei näe? Ei vaan siis, nyt kun me kuoltiin molemmat, niin me ei saada tietää ikään, ai meikin saada tietää, paska. Miksei se muuten näytä sitä tossa? Onpa tyhmä. En ymmärrä. Kitti, mä en kyllä jaksa enää pelaa sunkaan mitään. Okei. Okay. No, sori kun mä oon niin huono tässä videopelissä. Oikeasti. Et sä videopelissä, oot vaan vitu ärsyttävä, tyhmä ja ruma äijä. Mitä? Mä silleen niin kuin ihan vaan henkilökohtaisuuksien takia haluan olla sunkaan missään. Okei. Okei, tuli selväksi. Tämä on pikku tiistai vauhdit tohon iltaan. Kuun vikapäivä.